Perinteisten perhearvojen kohtalo kiinnostaa aika monia. Konservatiivit haluavat suojella sitä, koska he näkevät sen yhteiskunnan selkärankana. Liberaalit taas haluavat vapautua tästä. Mun oma näkemykseni on jotain. Ja tämä on tavallaan juttu siitä. Eli mun näkemys on se, että kun katsotaan ilmiöitä, niin ne on usein jotain, jota vastustetaan ja puolustetaan. Ja kun niitä katsotaan tilastollisesti, niin ne muodostaa sinne erinäköisiä käppyröitä, syntyy trendejä, jotka sitten korreloi toistensa kanssa. Lisäksi tapahtumiin voidaan sitoa jotain yksittäisiä tapahtumia. Perhearvojen kohdalla huomio kiinnittyy usein tämmöisiin hyvin dramaattisiin yksittäisiin päätöksiin, jossa sitten on yleensä ollut nimenomaan se, että liberaalien päätökset ovat tulleet voiman ja konservatiivit ovat hävinneet, koska jos sulla on konservatiivius, niin se on vähän silleen, että jos sä voitat, niin asiat pysyy ennallaan, joten tämä on sinänsä ihan luontevaa, että huomio keskittyy näihin liberaalien voittoihin. Kun katsotaan sitten näistä seuraavia yhteyksiä, niin mä näen, että ne ei usein ole odotusten mukaisia, ne on monesti intuitioita pettäviä ja seuraukset on erikoisia. Ja mun mielestä ongelmana on usein se, että jostain asiasta nähdään ihan erinäköisiä seurauksia kuin mitä niistä sitten oikeasti on seurannut. Ja nämä vääristää sitten näitä tarinoita aika tavalla. Kun lähestytään asiaa perhearvojen kautta, missä puhutaan tietysti tietyistä instituutioista, joita voidaan puolustaa. Esimerkiksi avioliitto, avioliiton yleisyys, avioliittotilastot on semmoisia oleellisia asioita katsoa tässä yhteydessä. Ja tässä on tietysti sitten joku ilmiö, joka voi vaikka tuhoutua liberaalien puuhastelun vuoksi, eli avioliitto menettää merkityksensä. On sitten eri asia, että menettääkö se myös suosionsa tästä myöhemmin. Joka tapauksessa liberaalien päätökset nähdään konservatiivien parilla hyvin tuhoisina, kun taas liberaalit näkee, että niillä on tärkeä symboliarvo. Eli nämä vaikuttaa siltä, että konservatiivit näkee nämä liberaalien voitot huomattavasti kauheampina kuin mitä sit liberaalit näkee ne niin kuin voittoina, että ne on jotenkin niin kuin keveitä voittoja niille liberaaleille. Mä annan tähän alkuun ennakkoilmoituksen, eli tilastot näyttää mun mielestä siltä, että päätösajankohdat on oikeat. Eli toisin sanoen keskustelussa huomio on sentään keskittynyt ihan oikeisiin symbolisiin päätöksiin. Eli vaikka niiden ympärille on tehty hirveä tarina ja vaikka ne on vain yksittäisiä tapahtumia, niin vaikuttaa mun silmään aika kovasti siltä, että ne on kuitenkin vaikuttanut tosi suuresti. Eli ne on todennäköisesti merkittäviä kohtia. Tämähän ei ole mikään välttämättömyys. Voisi olla, että johonkin asiaan hössytetään ihan hirveästi ja sitten se ei oikeasti muuttaisi maailmaa. Sitten mä samalla näen, että tämä muutos, mikä on mun mielestä aika konkreettinen, niin se on omituinen. Et mitä enemmän näitä miettii, niin sitä hämmentyneemmäksi tulee, olipa sitten mitä tahansa poliittista suuntausta. Erikoisin on, että tästä kaikesta syntyy kuitenkin kaikesta huolimatta tarina, joka selittää, miten e-pilleri ajoi kohti aborttilainsäädäntöä ja miten tämä ennakoi ja alustui homojen avioliittoon pääsemisen. Kaikesta tästä tulee hitusen erikoista ja todennäköisesti tämä vlogaus tulee ärsyttämään aika suurta osaa seuraajista. Kun me mietitään tilastoja ja vaikutuksia, omituisuuksia, niin mun tämmöisenä hengenherättäjänä tässä on ollut semmoinen kirja kuin Freakonomics. Siinä kerrotaan, miten erilaisia korrelaatioita voi syntyä, ne voi olla hyvinkin hämmentäviä. Esimerkiksi abortin sallimisesta on tapahtunut muutoksia, jotka on näkynyt vasta 20 vuoden kuluttua tilastoissa. Nimittäin sillä lailla, että tilastoissa rikollisuus vähenee, puhutaan omaisuusrikoksista ja väkivaltarikoksista. Niiden harrastaminen on vähentynyt ja syynä on ihan se, että kun on abortoitu, niin sitä on tehty useammin ongelmallisissa sosiaalisissa oloissa kuin muunlaisissa, jonka olosuhteet taas sitten korreloi rikollisuuden kanssa, ja tätä kautta tavallaan on tartuttu yhteiskunnalliseen ongelmaan tarttumalla henkilökohtaiseen elämänpiiriin. Toisin sanoen, yhteiskunnasta on tullut rauhanomaisempi parikymmentä vuotta myöhemmin, kun tämmöiset ongelmaperheet on abortoineet useammin kuin toisenlaiset eivät ole. Tämä on aika jännä juttu. Ja tämä on vasta niin kuin alkusoittoa. Tämä on alustus, tämä loppu on tätä ihan sama. Voitaisiin esimerkiksi miettiä e-pilleriä ja aborttia. Ne on
molemmat tosi keskeisiä tapahtumia, ja e-pillerin laillistaminen ja abortin laillistaminen onkin ne, mihin nyt tässä vlogauksessa keskityn. Nämä on symbolisia niin sanotun seksuaalisen vallankumouksen voiton merkkejä. Ja tässähän on merkittävää se, että e-pilleri symbolisoi jopa nykypäivän aika kovasti semmoista liberaalia valtaa. Sitä vastaan halutaan varmaan osittain sen takia käydä. E-pillerin nähtiin aikanaan tuhoavan avioliiton ja johtavan syntyvyyden karsiutumiseen. Ja sitten tälle vastakohdaksi ajateltiin, että e-pillerin kannattaminen oli nimenomaan naisten seksuaalisen vallankumouksen puolella, koska nyt naiset pystyivät päättämään itse omasta lisääntymisestä. Ja samalla sitten konservatiivit ajattelee, että ennen e-pilleriä olisi eletty jossain paratiisissa, jonka keskiössä on avioliitto, reilu ja rehti avioliitto. Tämä sitten tavallaan on se, mikä nousee nykyäänkin keskustelussa aika helposti esiin. Puhutaan syntymättömistä lapsista ja kansakunnan katoamisesta jopa nykyajan Suomessa, niin että ne liitetään jos näihin e-pillereihin. Kuitenkin oikeasti e-pillerin kehittäminen lisäsi kahta trendiä yhteiskunnassa. Kun e-pilleri laillistettiin, tapahtui välittömästi muutoksia. Avioliittotilastot räjähti, eli yhä useampi ihminen meni naimisiin, ja ennen kaikkea yhä useampi nuori meni naimisiin. Myös syntyvyys kohosi todella paljon tämän päätöksen jälkeen. Ja tämä on nimenomaan syntyvyyttä per ihminen, jolloin se yleinen ihmiskunnan määrän nousu ei ole tässä se selittäjävoima. Ja tähän on hirmu yksinkertainen selitys. E-pilleri on tehokas ehkäisykeino, jos sitä käyttää oikein. Toisaalta se, jokainen ehkäisykeino on tilastollinen ehkäisykeino, eli mitä enemmän sä harrastat seksiä, niin sitä todennäköisemmin ennen pitkään käy niin, että se pettää. Ja tämä yhdistelmä on johtanut siihen, että syntyi paljon lapsia, koska e-pillerien ehdottoman oikein käyttäminen on itse asiassa aika vaikeaa, ja samanaikaisesti sitten tämä ajatus e-pilleristä ja sen vapauttavasta voimasta pisti ihmiset kokeilemaan seksuaalisia seikkailuja paljon kevyemmin. Ja siihen aikaan raskaaksi tuleminen oli semmoista, että abortti oli laiton. Ja tämä johti siihen, että periaatteessa yleinen systeemi oli se, että miehen oli tehtävä naisesta ja itsestään kunniallinen eli mentävä avioliitto. Ja tämähän on just päinvastainen, mitä ajateltu. Sitä aina ajatellaan, että jos lisätään ehkäisyä, niin sitten vähenisi syntyvyys. Mutta se ei ajattele riittävän pitkällä, se ajattelee vain yhtä muuttujaa, kun oikeasti tässä on monta vaikutusta ja kaikki ne on otettava yhteisvaikutukset huomioon. Ja sen takia tosiaan raskaaksi tuleminen yleistyi ja sitten haulikkohäihin oli mentävä aika monesti. Ja tässä päästään siihen, miten abortti on tavallaan vastaus tähän ongelmaan. Nykyäänkin, kun me puhutaan avioliitosta ja sen pyhyydestä, niin aika monet miehet on vähän silleen, että vaikka ne tykkää siitä semmoista perinteisestä avioliitosta, niin he kuitenkin on jossain määrin huolissaan siitä, että he olisivat nuorena voineet kenties joutua semmoiseen pulaan, missä he sitten olisivat inhottavan tai luonteeltaan vastenmielisen naisen kanssa loppuelämänsä sen takia, että sattunut vahinko kerran nuoruudessa. Ja tästä päästään suoraan siihen, miten abortti onkin ennen kaikkea miesten etu tavallaan. Vaikka sitä käsitelläänkin naisten vapautuksena ja päätäntävaltana, niin oikeasti abortin laillistanut päätös vaikutti tilastoihin hyvin mielenkiintoisesti. Sillä ei ollut välitöntä vaikutusta juuri mihinkään muuttujaan, paitsi avioliittojen määrä. Eli heti siinä vaiheessa, kun abortti laillistui, avioliittojen määrä USA:ssa romahti. Abortin saaminen toisin sanoen muutti ilmapiiriä voimakkaasti. Avioliittoon menemiseen ei ollut sitä tarvetta, ja vieläpä sitä tarvetta, mikä tämä e-pilleri oli aikaisemmin justiinsa kasvattanut, niin että siitä oli tullut hyvin yleinen ja merkittävä ilmiö. Tämä on aika mielenkiintoinen ajatus, koska tämä herättää ajatuksia siitäkin, että miten monet miehet tavallaan aina vaan ajattelee, että on se hyvä, että naiset voi ottaa sen e-pillerin, niin ei tarvitse käyttää kondomia, koska kondomi on ilmeisesti jotenkin seksuaalista nautintoa oleellisesti vähentävä väline. Ja sitten toisaalta tämä tämmöinen abortin vastustaminen ja tämmöiset haulikkohäät tuntuu munkin mielessä liittyvän aika vahvasti yhteen. Mullahan oli Järvenpäässä silloin nuoruudessa, siellä oli yksi semmoinen nuori nainen, joka oli tämmöisissä uskonnollisissa piireissä ja siellä aborttiin katsottiin hyvin huonosti. Ja hän sitten tosiaan
silleen puolipakolla menikin sitten avioon sen ihmisen kanssa, joka hänet raskaaksi saattoi lukioikäisenä. Että tässä on vähän tämmöinen yhteys, että jos abortti on vastenmielinen asia, niin sulla on oikeasti käsissä ongelma. Naiset tulee raskaaksi, naiset saa lapsia. Lapset on tosi työläitä, ne vaatii voimavaroja, rahaa ja muuta vastaavaa. Ja on tavallaan luontevaa sen takia, että on niin kuin velvollisuus sillä siittäjälläkin osallistua niihin kuluihin ja muuhun vastaavaan. Etenkin kun tästä sivutuotteesta kärsii pahiten yleensä se lapsi, joka ei ole mitään pahaa tehnyt tavallaan. Ja näkisinkin, että abortin voisi nimenomaan nähdä vaikuttaneen avioliittorakenteeseen sillä lailla, että se on muuttanut avioliiton luonnetta oleellisesti. Ennen vanhaan yksi tärkeistä syistä mennä avioliittoon on ollut vahinkoraskaudet. Ja se on ollut semmoinen ilmiö, joka on ollut mukana varmasti aina. Ja nämä haulikkohäät on jotain, joka korostaa sitä, että avioliitto on jossain määrin korostetusti nimenomaan lapsia ja jälkeläisiä varten. On tarvittu jokin tämmöinen juridinen pamputtaminen siksi, että vakaa perhe ei ole välttämättä se, jota muuten olisi haluttu. Nykyään avioliitto on jopa avioliittoa kovasti kannattavien konservatiivien mielessä onnellisen perheen todiste. Se korostaa sitä, että nainen ja mies rakastavat toisiaan ja näin edespäin ja näin edespäin. Mutta oikeasti, kun me ruvetaan miettimään tätä, niin menneisyydessä avioliiton yksi keskeisimmistä funktioista on nimenomaan ollut se, että lapsi on tarvinnut avioliittoa, koska muuten perhe-elämää ei olisi, koska se olisi ollut niin onnetonta. Ja siihen aikaan eläminen oli vielä raskaampaa kuin nykyään, että nykyään yksinhuoltaja pystyy jossain määrin tulemaan toimeen nyt tämmöisessä sivistyneessä yhteiskunnassa, mutta menneenä aikana se on ollut aikamoinen tuomio. Ja tätä kautta onkin oleellista tiedostaa, että abortti on merkittävä, koska se muutti romanttisen rakkauden ainoaksi avioliiton standardiksi käytännössä. Eli abortti johti siihen, että avioliiton sijaan oli mahdollista niin sanotusti hoitaa ongelma muuten, ja tämä vapautti sekä miehiä että naisia, koska näitä haulikkohäitä ei enää tarvittu. Ja tämä on alustanut avioliitto sillä lailla, että se on semmoinen, mikä se nykyään on. Eli nykyään sitä eletään maailmassa, jossa avioliiton merkitys on oikeasti aika ontto. Avoliitto on täsmälleen yhtä hyvä, sanon ihan suoraan. Avioliiton merkitys, kun on lähinnä, näyttää perheen onnellisuutta ulospäin yhdessä ainoassa juhlallisessa ja älyttömän kalliissa rituaalissa, hääjuhlissa. Juhlat on tämmöinen riitti, joka antaa sosiaalista signaalia omasta onnellisuudesta, ja se ei millään tavalla vertaudu siihen perinteiseen, missä lapsenhoito yksinäisten yksinhuoltajaäitien ahdinkoon liittyvien sosiaalisten ongelmien ratkaisu ja muu tämmöinen käytännöllinen on ollut asian takana. Tässä mielessä tämmöinen perinteinen avioliitto on ollut hyvin kuollut jo aika pitkään. Nykyään edes fanaattiset kristityt ei tahdo oikein muistaa tätä näkökulmaa avioliitosta, varsinkaan omalla kohdallaan. Samalla moni voi elää avoliitossa, hoitaa lasta, koska aborttimahdollisuus avaa mahdollisuudet maailmaan, jossa haulikkohäitä ei tarvita, joten sosiaalisista ongelmista suurin osa hoituu ikään kuin itsestään. Ja jos sä tykkäät olla siinä perhe-elämässä, niin sitten se lapsi ei ole semmoinen tavallaan ongelma tai este, ja tämä avoliitossa eläminen on luontevampaa tämmöisessä tilanteessa. Koska sulla on silloin, kun sulla ei se parisuhde oikein ole kiva, niin sulla on se takaportti, josta sä voit juosta, tai etuportti, josta joku muu juoksee jonnekin olemattomuuteen. Joka tapauksessa avioliiton muuttuminen entistä vahvemmin tämmöiseksi onnellisuussignaaliksi on tehnyt sen, että avioliitto on nimenomaan miehen ja naisen välinen sopimus. Menneisyydessähän avioliitto on ollut ennen kaikkea lasta varten, ja toisaalta se on ollut naisen ja miehen sukujen omaisuuden välinen liitto, eli siinä on ollut raha ja jälkeläinen ne, mitkä on ollut keskiössä, mutta nykyään se on vahvemmin sitä, että pitää signaloida persoonia ja persoonien identiteettiä ja heidän onnellisuuttaan ja heidän suhdettaan toisiin, jotka avioliitossa on tällainen yksilöiden onnellisuusjuttu. Kun avioliitto on muuttanut näin dramaattisesti, niin tietenkin se on avannut keskustelua siitä, että saako tällaisen onnellisuussignaloinnin antaa sitten muillekin, koska siinä nyt ei ole enää oikeastaan mitään syvempää sisältöä, jonka tavallaan voisi enää edes menettää.
Ja tätä kautta on ihan luontevaa, että miksei homotkin menisi naimisiin. Tässä kohden tietysti lisääntymisargumentteja tulee vielä vastaan sen verran, että jossain konservatiivien rotumuistissa on ajatus siitä, että avioliitto on lapsia eikä vanhempia varten. Tosin nämä muistelut unohtuvat välittömästi, kun aletaan puhumaan steriileistä ja lisääntymiskyvyttömisistä heteroseksuaaleista, mutta kuitenkin.